Miksi tämän uudehkon taloyhtiön kokonaisriskitaso on näinkin korkea? Kyseessä on vuonna 2019 valmistunut kerrostalokaksio Oulun Lipporannassa. Sijainti on erinomainen, aivan keskustan tuntumassa Jokisuiston upeissa maisemissa. Lähes 54 kuudennen kerroksen asunto on varustukseltaan hyvä. Löytyy muun muassa saunaa ja lasitettu parveke. Ja sitten hinta. Se on noin 6% alle alueen vastaavien kohteiden mediaaniin. Mutta kun kohteelle tekee kotikoanalyysin, tulee esiin, että yhtiössä on ilmennyt poikkeuksellisen vakavia rakennusvirheitä. Useisiin asuntoihin on päässyt sadevesi sisään ja ikkunoissa on ollut vuoto- ja huurtumisongelmia. Osa vaurioista on jo yritetty korjata, mutta ongelmat ovat palanneet. Tällä hetkellä keskustelut rakennusliikkeen kanssa korjausvastuista ovat yhä kesken. Jos korjauskustannukset jää taloyhtiön harteille, tarkoittaa se kasvavia kustannuksia osakkaille. Ja tämä on varmasti yksi syy sille, miksi pyyntihinta on markkinatason alapuolella. Muuten taloyhtiössä on poikkeuksellisen laajat yhteistilat ja palvelut. Kuntosali, vierashuone, pesula, yhteiskäyttöautoja ja digitaaliset asukaspalvelut. Mutta silti 2019 valmistuneessa kohteessa tämän tasoiset rakenteelliset ongelmat on erittäin huolestuttavia. Ennen ostoa kannattaa selvittää, kuka maksaa ja mitä. Käy testaamassa kotikoa ja tuo esiin myös muiden kohteiden todelliset riskit.